Ennen sosiaalisen median aikaa meillä oli oikeastaan vain 2 tapaa kommunikoida. Ensimmäinen niistä oli massaviestin logiikka, jossa yksi ihminen puhuu laajoille joukoille. Yksi viesti kohdennetaan laajalle vastaanottajakunnalle. Toinen oli yksityisempi tapa kommunikoida, jossa ihminen puhuu etukäteen määrätylle vastaanottajalle tai määrätylle vastaanottajajoukolle. Kummassakin näissä tavassa lähettäjä, puhuja, viestiä oli aktiivinen ja vastaanottaja oli passiivinen. Kuitenkin sillä ajatuksella, että massaviestinnässä viesti vaikuttaa vastaanottajaan ja yksityisemmässä viestinnässä ohjaamme vastaanottajan aikaa, saamme hänet tekemään jotain, vähintäänkin lukemaan sen sähköpostin. Sosiaalinen media mahdollistaa meille uuden, kolmannen, radikaalisti erilaisen kommunikaatiologiikan. Suurin ero on se, että aikaisemmin passiivinen vastaanottaja määrittyy aktiiviseksi toimijaksi. Eli se henkilö, joka aikaisemmin ikään kuin on ollut viestinnän kohteena, itse asiassa määrittää, mitkä aihepiirit ovat hänelle tärkeitä ja ketä ihmisiä hän haluaa seurata juuri nyt.